liikenneruuhkatilannetta myöskin näiltä osiltaan tässä haluan käsitellä. Eli tuntuisi siltä, että taksimatkailu on kyllä kovaa luokkaa tässä kaupungissa edelleenkin. Eipä sen matkan tarvitse kovinkaan pitkä olla, niin helppo on hypätä taksiin ja sen taksin hinta ei ole kyllä kovinkaan korkea. 3 taalaa taitaa olla se perusmaksu ja siitä sitten eteenpäin, mutta 10 päässä jo pitkälle. Liikenneruuhkat noin muuten tuntuvat olevan kyllä ihan riittävän kovaa luokkaa tässä kaupungissa. Toisaalta metrolla pääsee kyllä liikkumaan varsin mukavasti. 2,25 on 1 metropun hinta. Ja jos haluaa hieman pidempään sitten mennä, niin muistaakseni 10 taalaa oli niin, että sillä pääsi sen 4 kertaa.